Puhjärvelle ja ne menee tonne, jos on Niittylä. Tai tuolla toi vanha Helsingin tien varressa, missä on tää pikatien purkaamo, niin siinä on. Joo. Siinä on semmoinen pellolla. Ollut ainakin sellainen vuosikausia erikoiskoe. Ei mä tiedä noista ympäriajoista itse oikein mitään. Joo. Ajattelin, kun siellä ei nyt ei saa periaatteessa olla. Aika toppalla. Mutta on ihan naapureille tuossa.